Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Revolution Racing kanssa ja mulla onkin nyt noin parin viikon ajan ollut testissä nämä ulkovaatteet. Mulla on siis tää takki, ulkohousut ja sitten täällä alla on tämmönen vetoketjullinen hupparitakki. Sitten mulla on myös semmoset leggingsit, mä näytän ne vähän myöhemmin. Ihan kohta kerron teille vähän lisää näistä ulkoiluvaatteista sekä siitä, että minkä takia mä oon tykännyt näistä tosi paljon. Tervetuloa mukaan mun päivään! Mä ihan pikaseen tässä lenkin välissä esittelen teille nämä vaatteet ja miksi mä oon tykännyt näistä. Tosiaan mulla on noin pari viikkoa ollut nämä nyt käytössä. Ja siis oon tykännyt todella paljon. Mä oon ulkoillut näillä lumisateessa, räntäsateessa, vesisateessa, auringonpaisteessa ja melko lämpimässäkin ilmassa. Ja siis nämä toimii ihan joka säässä. Mäkin kun ulkoilen monta kertaa päivässä, niin niiden ulkovaatteiden pitää oikeasti olla hyvät. Tää takki on Silence Pro Shell takki. Värissä crepe ja on tykännyt todella paljon. Vaikka tää on vedenpitävä, niin tää on silti hengittävä. Eli kun käydään lenkillä, niin mulla ei ole selkä ihan märkänä sen lenkin jälkeen. Ja tässä on muutama ominaisuus, miksi mä tykkään tästä erityisen paljon. No ensinnäkin tää on vedenpitävä. Mä oon siis kävellyt tällä räntäsateessa, vesisateessa, enkä kastunut. Toinen juttu, miksi mä tykkään tästä takista tosi paljon, on se, että mua inhottaa yli kaiken, jos mä juun tunkee hanskoja tänne hihannalle. Mutta tässä takissa on todella kätevä tämmönen tarrakiinnitys. Tää hihansuu on aika iso. Sä saat hanskan tosi helposti laitettua tonne alle ja sit sä saat kiristettyä niin tiukalle kuin sä haluat tän. Mä itse Henkko tykkään siitä, että takissa on paljon taskuja. Mulla on välillä aika paljon tavaraa mukana. Alman namit, avaimet, kännykkää, sit kameraa, niin tänne mahtuu. Plus sitten täällä sisällä on vielä pikkutasku. Sitten jos mennään tuolla oikein kumma kesken lenkiä ja haluaa vähän viilennystä, niin täältä löytyy nämä vetskarit, mitkä avaamalla sä saat sitten nopeasti viilennettyä itteesi. Sitten nämä ulkohousut, mitkä mä valitsin Revolution Racing mallistosta, on GPX Pro Pantsit värissä Jet Black. Olen tykännyt näistäkin todella paljon. Nämä on kestävät, mutta ennen kaikkea nämä on todella mukavat päällä. Mulle on aina ollut tosi vaikeaa löytää oikeasti istuvia ulkohousuja. Ja nämä istuu siis niin kuin tehty. Täällä on sivussa myös tämmöiset tuuletusaukot. Jos tulee kuuma, niin saat vähän tuuletettua sitten. Sitten näistä housuista mä tykkään myös sen takia, että näissäkin on taskuja riittävästi. Reisitaskut on yhdet mun suosikit. No on niin kätevästi tässä. Mulla on Alman namit aina täällä reisitaskusta ja täältä on niin helppo. Täällä! Helppo antaa namia sitten Almalle. Sitten tässä toisessa taskussa on sisällä vielä tämmönen pieni sisätasku, mihin saa sitten kännykän näppärästi. Sitten näissä housuissa on vahvikkeet täällä takapuolessa, sitten tässä polvissa ja sitten täällä lahkeissa. Eli nämä on siis oikeasti tosi kestävät housut. Ja sitten täällä on täällä lahkeitten täällä alaosassa, niin on tämmöiset kiinnikkeet. Eli sä saat nämä lahkeet sitten pysymään esimerkiksi vaelluskenkiin, niin sä voit laittaa kiinni. No niin, terve! Nämä housut on oikeasti tosi mukavat päällä ja se on aika paljon sanottu multa. Mä en kelpuuta ihan mitään tahansa housuja. Nämä tuntuu hyviltä. Joji. Mä haluan näyttää teille vielä tän hupparitakin. Tän nimi on Tornado Hoodie. Ja mä oon tykännyt tästäkin todella paljon. Mä oon käyttänyt tätä lämpiminä päivinä ihan pelkästään. Ja sitten nyt kylmempinä päivinä, niin tää on ihan täydellinen tonne takinalle. Täältä löytyy kiristys. Nyörit molemmilta puolilta. Sitten tästäkin löytyy nämä rintataskut. Tykkään todella paljon. Sekä sitten on taskut täällä. Aivan ihanan tuntuista materiaalia päällä. Ja mä tykkään myös tässä siitä, että tässä on tämmönen korkea kaulus. Ihanasti lämmittää kaulaa. Ja tää huppu on ihanan iso. Ihan viimeiseksi mä nopeasti esittelen vielä nämä trikoot. Nämä on Summit Triko nimellä. Ja siis mä veikkaan, että näistä tulee yksi mun lemppari kesä
lenkki vaatteista, kun mennään Almankaan tuonne mehtään. Siis nämä on todella joustavat, erittäin miellyttävän tuntuiset päällä. Näissä on vahvikkeet polvissa, sitten täällä alhaalla ja takapuolessa. Ja siis nämä on, niin kuin, nämä on ihan supermukavat päällä. Löytyy taskut molemmista reisistä, täältä ja täältä. Mahtuu hyvin kännykkä mukaan, sehän pitää olla aina matkassa. Ja sitten oli kiva yksityiskohta, vetskari täällä alhaalla, niin saat mahtuun tämän lahkeen isommankin kengän päälle. Ja sitten täällä on tämmönen kumi, mitä tää on, kuminauha täällä, mikä tää on, tämmönen liukueste, niin sä saat kengän päälle ja se pysyy niinku se lahe siinä kengän päällä paremmin. Sitten tykkään todella paljon siitä, että täällä on erittäin korkea tää vyötärö. Iso plussa siitä. Ja sitten mun mielestä täällä takanakin oli vielä tasku täällä, näin saat vaikka avaimet sinne. Ihan täydelliset. Kuten sanoin aikaisemmin, niin mulla on aina haastavaa löytää sopivia housuja. Siis nää on niinku, nää on niinku tehty. Mä laitan tonne alas kuvauskenttään suorat linkit näihin kaikkiin eri vaatteisiin. Ja nyt sulla on todella hieno mahdollisuus ostaa näitä vaatteita alennettuun hintaan, nimittäin koodilla Janita15 sä saat 15% alennusta kaikista näistä vaatteista, itse asiassa koko Revolution Racen valikoimasta. Alennuskoodi on voimassa 34.–5.5. välisenä aikana ja tää on tarkoitettu mun Suomessa asuville seuraajille. Ja tätä tarjousta ei voi yhdistää muihin tarjouksiin. Mä laitan tuohon alas kuvauskenttään tosiaan tästä tarjouksesta vielä infot ja suorat linkit, mitä kautta pääset sitten kattoon näitä tuotteita, mitkä mä esittelin. Mutta tiedättekö mitä? Me aletaan kohta leipoon churroja tai tekeen churroja sekä laittaan vappua tänne kotiin. Vai käyttekö tänne kaikki? Mä en oo käyttänyt niistä kaikkia. Mä voin katsoa näitä tavallisia ilmapalloja. Oota, tää on huonosti. Vähän niinku ilmaa, vaikka kokeile vaan. Kokeile. Ravistitko sä kunnolla? Sitä pitää ravistaa kunnolla. No 10 sekuntia päälle. Joo. Onks tää nyt hyvä? No niin, kokeile. Oh no! Verhoille! Mitä toi on? Tää on tämmöstä string serpenttiiniä. Tää, ui! Tää ei kyllä oikee toimi. Ei ihan oo serpenttiiniä tämä kyllä. Siis mä ostin tämmöstä niinku suihkutettavaa narua, siis fun string serpenttiiniä. Siis tämmöstä niinku serpenttiiniä, mitä sä suihkutat, mutta tää nyt ei ehkä ihan... Tuleeko siitä? Tää ei ainakaan tää neonvärinen, niin tää tekee vaan tämmöstä mössöä ja... Ei kuulunut mitään. No nytten. Mä en oo koskaan tehnyt churroja, mutta ainakin niin kun lukee, niin vaikuttaa yksinkertaiselta toi resepti. Niin katota, mä testaan tehdä churroja.
hyvän makuisia. Taikinan koostumus on ehkä hieman juoksevaa, hankala saa ja tehtyä semmoisia churmaleja. Näistä tulee tämmöisiä mielenkiintoisia yksilöitä, mutta siis maistuu hyvälle. Tähän sitten vielä, kun tehdään viikonloppuna toi suklaadippi. Eikö ollut hyvä? Joo. No, vähän ylipaistu nämä näin, kun meni toi öljy liian kuumaksi. Ei nää musta hyviä. Pitää koittaa tehdä viikonloppuna uudestaan tää taikina ja vähän jämäkämpää pitää saisi siitä. Oliko neillä hyvä? Joo, se olisi hyvä. Okei, tsurrot on tehty ja eihän nää nyt niinku ulkonäöllisesti hirveesti tsurroilta näytä, mutta maku ratkaisee. Nämä oli oikeasti tosi hyvän makuisia. Mutta oli hyvä harjoitella nyt näin niin kuin ennen vappua, oikein niin kuin ennen H-hetkeä, niin näitä churroja. Ja aion ehdottomasti kokeilla tehdä. Tuossa taikinan teossa meni, se saattoi olla se, että mulla lipsahti ehkä vähän liikaa voita. Ensi kerralla vähän tarkempi noitte mittojen kanssa. Kiitos todella paljon, että katsoit tämän vlogin ja muistutuksena vielä, niin tuolta alhaalta kuvauskentästä löydät linkit suoraan noihin vaatteisiin, mitä mä esittelin alkuvideolla. Ja 5.5. asti on toi tarjous voimassa, eli koodilla Janita 15, saat 15% kaikista Revolution Racein valikoimasta. Kiitti kun katsoit, nähdään taas. Moikka!